Tunkku on surkea ja jokikinen ministeri Kehno. Mitä sinulla oikein on mielessäsi? Minusta tulee maan johtaja. Oo. Korppimismo. Tämän maan johtaja. Pilailetko sinä? En tietenkään. Minä olen ajatellut luoda maahan uuden poliittisen järjestelmän. Kuulostaa pontevalta. Totta, ja siihen me tarvitsemme rahaa. Heippa! Mieti, mihin maa on menossa. Kuningas ei välitä politiikasta, kansa on kadottanut luottamuksensa häneen. Ministerit sen kun pakkoroivat, työttömyys kasvaa, kukaan ei tee mitään. Jaa, mitä haluat? Rahaa! Emme pysty mihinkään ilman rahaa. Aatteen levittämiseen, päämajan vuokraamiseen ja vaalien voittamiseen tarvitsemme ennen kaikkea rahaa. Ehkei kuningas ole täydellinen, mutta ei nyt noin kehnokaan kuin sinä sanot. Haluan, että lainaat minulle sen verran rahaa kuin sinulla on tällä hetkellä. Sinulleko? Ei minulle henkilökohtaisesti, vaan kampanjaani varten. Jaa, kampanjaasi. Ihmisiä ei saa liikkeelle ilman rahaa. Upeeta. Terve miehen, olen Korppismo. Aion omistaa loppuelämäni sille, että oikeus tässä maassa toteutuisi. Mitä oikeus siis on? Oikeus on sitä, että kaikki tämän maan kansalaiset elävät onnellisina. Onnellisina! Sanon teille suoraan, että maamme ei tarvitse kuningasta. Antakaa tukenne kansalliselle korppipuolueelle. Hei, eikö työ suju? Ei oikein. Ei kai kukaan voi olla kiinnostunut Korpin kampanjasta. En uskoisi. Ihme, jos joku lähtee mukaan. Korppien oikeus. Ei niitä kovin monta voi olla. Se on pipi päästä. Sinä olet Pipi. Heittäkää tämä lurjus vankilaan. Kenties olin liian päälle käyvä. Mitä ihmettä aiot tehdä minulle? Sinut teloitetaan. Apua!